Mikä on tämän päivän tavoite? Kaupungin ympäri Kuinka monta kilometriä? rantoja pitkin. 4,50 saa. No niin, ja mikä on fiilis? No ihan mahtava. Hyvä keli sattuu. Tuore latu. Pääsee hiihtämään ensin. Minä voin laskea lähtölaukauksen. Joo. Katsotaan kauanko menee ja minkälaisia reittejä tulee luistavaakin. Aika hyvä. Joo, Ootko valmis? kyllä. Tästä 3, 2, 1, start! Nähdään! Moi moi. No missäs nyt ollaan? Ollaan Itkonniemessä. Itkonniemellä. Vaajasalon jäätiellä. Hamilalahdesta läksi 25 kilometriä tultu ja en tiedä, ehkä saman verran jäljellä, mutta mä lähden nyt jatkamaan. Kiitos huoltojoukoille. Hyvä, ruuat on syöty ja no niin. Kyllä. Hyvää matkaa. Moikka. Nähdään. Moi. Joo, tähän kyllä se pitää lopettaa.